Teetkö näitä pesuvirheitä? Hello, rei! Mun nimi on Meeri ja tervetuloa mun kanavalle. Jos sä oot uusi täällä, niin mun kanavalla luodaan ihanen vaatekaappia. Eli semmoista vaatekaappia, mikä on mahdollisimman ekologinen, eettinen ja ei jätä sua pulaan vaatekriisien keskelle. Ja jos sä oot vanha tilaaja, niin sä tiedät, että me ollaan tässä ihanen vaatekaappi matkassa päästy semmoiseen kohtaan, missä me keskitytään nyt vaatteiden säilytykseen ja huoltamiseen. Eli päästään tämän videon aiheeseen. Voiko vaatteita pestä väärin? Mä en ole mikään vaatteiden huoltamisen ekspertti, mutta omien virheiden kautta, niin on oppinut jotakin semmosia itselleen tärkeitä kulmakiviä, että miten oikeesti mä pidennän niiden vaatteiden elinikää sillä, että mä vähän pesisin niitä paremmin. Mä jaan nytten 4 kohtaa, mitä sun ei ehdottomasti kannattaisi tehdä, jos sä haluat pestä sun vaatteet oikein. Ensimmäinen virhe, mitä tehdään, kun pestään pyykkiä. Et lue pesulappua. Pesulappu on siinä varmaan ihan syystä. Ja sitä kannattaa oppia lukemaan. Mä jätän alas linkin, mistä löytyy kaikki mahdolliset pesumerkit ja mitä ne tarkoittaa. Joten lue se pesulappu ja pese vaatteet sen mukaan. Numero 2. Liikaa vesipesua. Mä itse kun pesen pyykkiä, niin mulle tulee sitä oikeesti tosi vähän. Että treenivaatteet on erikseen, niihin tulee hikeä, niihin pinttyy se hiki ja niitä pitää pestä ihan eri tavalla. Mutta muut normivaatteet, niin oikeesti ei liikaa vesipesua. Se on pahaksi kaikelle. Kohta 3. Sä hinkkaat niitä tahroja. Kun sä hinkkaat sitä tahraa, esimerkiksi että sä kostutat sen ja laitat siihen vaikka jotain pesuainetta ja sä alat hinkkaamaan sitä kohtaa, missä se tahra on, niin tietysti sä kulutat sitä materiaalia, mitä sä hinkkaat. Kannattaa mieluummin tehdä semmoinen niin kuin esivalmistelu sille tahralle, mutta ei missään nimessä hinkata eikä muuten kuluttaa sitä materiaalia. Näin se vaate pysyy paljon pidempään käyttökelpoisena. Ja 4. kohta. Pyyhkeet ja lakanat eri pesuun. Ja tää nyt liittyy siihen aikaisempaan pointtiin, missä sanoit, että mulla tulee niin vähän pyykkiä, että kyllä välillä sinne joku käsipyyhe saattaa mennä alusvaatteiden kanssa samaan, koska mulla on niin vähän sitä mun muuta pyykkiä, ja sitten mulle tulee taas kodin tekstiilejä niin kuin tosi paljon, mitä pitää pyykätä. Mutta tavallaan se pointti on tässä, että kun lakana ja pyyheliinat ja sitten semmoset niin kuin normivaatteet ja alusvaatteet ja muut, koska ne tarvii ihan erilaisen pesuohjelman, niin ei ole mitään järkeä laittaa niitä niin kuin samaan, koska tavallaan jos sä laitat normipyykin asetuksen lakanoille, niin ne lakanat ei puhdistu kunnolla, ja jos sä taas laitat normipyykit lakanoiden kanssa lakananpesuohjelmalla, niin sä taas kulutat niitä normivaatteita ihan törkeästi. Kyllä, erottelee ja laittelee pyykit. Ja sitten vielä bonuskohtana, niin tämä ei ole sinänsä mikään, että voiko vaatteet pestä oikein vai väärin, mutta kysymys kuuluu, pitääkö käyttää huuhteluainetta? Itsehän en ole ikinä käyttänyt huuhteluainetta, joten mä tein nyt tarkan tutkimuksen, että mihin sitä huuhteluainetta käytetään. No niin, huuhteluaine estää sähköisyyttä, pehmentää materiaalia ja sanotaan, että se pidentää tekokuitujen, kuten akryylin, elinikää. Elikäs sitä varten huuhteluaine on, jos on hirveästi tämmösiä niin kuin tekokuituja ja muita, niin ymmärtää, että se huuhteluaine saattaa silloin pidentää niiden materiaalien elinikää. Huuhteluaine on vähän semmonen, että se nyt ei ole oikein eikä väärin, että katsoo vaan itse, että tarvitseeko sitä oikeesti. Sinänsä vaatteita ei voi pestä väärin, mutta niitä voi pestä niin, että niiden käyttöikä pitenee. Ja mun mielestä siihen olisi ehkä hyvä tähdätä, ja itse koitan tähdätä siihen. Jos katsoit videon tänne asti, kiitos ihan hirveästi, ja muista tilata kanava, jos et ole vielä tilannut. Nähdään ensi videossa!